Ollaan oltu nyt muutama päivä Norjassa, Lyngenissä. Ja eilen käytiin kokeilemaan sitten laskea vähän isompaa. Isompaa mäkeä oltiin puhuttu vähän, että tehdään yksi tällainen isompi päivä. Oltiin nähty, että ammattilaiset oli käynyt laskea Sture Leinangstindenillä. On ollut ihan tosi turvalliset lumiolosuhteet, niin periaatteessa kaikki huiput on ollut tehtävissä. Ja nähtiin somesta, että siellä on linja, jota on pystynyt laskemaan, niin päätettiin sitten lähteä skauttaa se. Sinne oli 7-8 kilsaa lähestymistä, hienoja jäätiköitä. Oli aika aurinkoinen, mukava, hyvä keli hiidellä. Tuli joku 1100 verttiä. Päästiin Sture Leinangstindenin juurelle ja siitä lähtee itse huippu ja sitten vasemmalla eli lännessä löytyy tällainen itäseinämä, jossa on laskettu paljon YouTubessa muualla näkyviä leffamäkiä. Totta kai kun nähtiin se mäki, niin ajateltiin, että tämähän on se, mitä mekin halutaan käydä kokeilemaan, päästä vähän testaamaan rajoja. Ja rajathan löytyi. Bootpack oli valmiita portaita, 45, varmasti välillä 50, ehkä vähän jyrkempääkin mäkeä. Ja jossain kohtaa vaan ei enää uskallettu. Otettiin pakit, kun oltiin noustu 2/3 mäkeä ja päästiin laskemaan sellaista hyvää puuteri, jyrkkää kurua alas jäätiköllä. Kyllä niin kuin lopputuloksena voi todeta, että on ne ammattilaiset kovia jätkiä. Ja oma raja tuli löydetty, sitä lähdettiin hakemaan, se löydettiin eilen. Mut hieno päivä, upea lasku, upea jäätikkö. Vähän jyrkkänen rinne. Aika vähän jyrkkänen rinne. Tonne. Ehkä jonnekin ja sitä alas. Vähän toi mäki ja se jyrkkä. Mitäs siellä on edessä? Monta 100 metriä meillä on? Joo, tää on 100 metriä bootbackia. Onks tää kaikille meillä varmaan jyrkin mäki, mitä bootbackataan? On. Varmaan myös eka mäki, mitä puut pakettiin. Mitäs Teemu, onks hyvä fiilis? No joo, semmonen ihan varmaan terveen mielen jännitys päällä. Sture Leinangstindenin joku itäreuna. On tää aika tosi jyrkkä. Joo, ihan tiukka bootpacki. Täällä mennään. Ihan naismaisemat. Toivottavasti päästään mahdollisimman ylös asti. Mikäs meininki täällä? Ihan semmonen terve ihmisen pelko. jos te tässä pelottaa. Tonne ei enää jatkettu sit niinku toppiin, mutta päästään tuohon kurulaiseen kohta vähän laskee. Sanoin, että tää riittää mulle oikein hyvin. Että joo. Sama täällä, katsotaan vähän maisemia. Oi oho. No niin, semmoset. Katsotaan muuta kuvata. Todettiin, että liian mausteinen mäki, niin nyt kiivettiin hetki alas ja nyt ollaan tällaisessa, olisiko tää nyt sitten ehkä, mitä mä sanoisin, 45 asteinen tai jotain, ehkä 40. Tääkin ihan riittävä jyrkkä kyllä. Let's go to Dallas.